No niin, nyt vaihdetaan maisemia. Mennään sinne kuuma-ilmapallolle, minkä mä silloin yhdessä videossa näin. Tänne näin. Wow! Et näköjään aikaillut lohikäärmeiden pelastamisessa, Spyro. Voit matkata rauhanturvaajien maailmaan, jos haluat. Joo, haluan. Joko lähdetään? Joo. Jee! Uudet maisemat. Tervetuloa rauhanturvaajien maailmaan. Katso, miten aarteemme on viety ja käännetty meitä vastaan. Tuo aarteemme takaisin, Spyro. Kerää aarteita, selvä! Kerää aarteita, kyllä. Paljon. Okei. Spyro! Sudenkorento Spox on suojellut sinua hyvin! Muista pitää se voimissaan syöttämällä sille paljon perhosia! Oi,
Tonne pääs kiertämällä. Spyro, jatka samaa rataa, niin saat varmasti kohtalosi täytettyä. Kohtalon? Haluan vain potkia vähän. Kunhan kärtsäät nuo viholliset ja keräät aarteet. Mihin avainta tarvitsee? Tuolla jossain joku arkku. Tuolla timantteja. Tuolla. Eiku. Vielä yksi kerta.
Jei. Miten? No niin, nyt jatketaan. Eli viimeksi mä en tehnyt täältä yhtään rataa. Eli nyt vaan etsimään tuolloin. Tänne. Ja jos tässä videossa kuuluu semmoista ihmeä huminaa tai semmoinen ääni, niin se tulee tuosta mun tiskikoneesta, että mä just laitoin sen päälle. Mutta sen ei pitäisi hirveästi haittaa. Ja nyt mä toivon, että mun ääni kuuluu tosta oikeesta mikistä. Mä siirsin mun mikkiä vähän lähemmäs. Ja laitoin ne mikkiäänet kovemmalle. Mutta... Ai niin, yksi juttu. Ei. Mä haluun kartan. Noin. Yhtään niin kun näitä trofeejakin voi saada, niin saaks niitä niin vaikka jos tappaa kaikki puput tai kaktukset tai jotain. Mä en oo nyt muistanut kattoa, mä en ehtinyt kattoa. No, tulee sitten ilmoitus, jos saan trofin. Ne, missä on ne. No, mä haan sen kohta. Nyt. Oh my god.
Onneksi tää menee vaan ympyrään. Ei! Niin just, niin onneksi se menee ympyrään. Tää tulee kiertää oikein kaukaa. Ota se nyt kiinni! Ei! Kohta mä menen sen ohi. Lyödäänkö vetoa, että mä menen kohta ton ohi? No nee. Jee. Hei, paljon täällä on? 400! 1, 2, 3. Ai niin. Nyt nää. Oi hitsi. Ei. Ja ei. Itse liila mönniä. No. Kiitos, kun vapautit minut, Spyro. No ole hyvä. Ei kestä kiittää. Oi hitse. No, ammu. Hei. Ei, miksi mä aina unohdan näihin ampua? No niin. Just niin. Jes, tuli trofi. Linnun aivo, kyllä. Mitä tollekin, niinku, täräytä sillä nyt. Onneksi mä täräytän. Sinäkö se olet, Spyro? Oletko sinä se nuori lohikäärme, josta olen kuullut paljon juttuja? Tiesimme jo silloin, kun olit piskunen tuprahdus, että... Tiesitte, että... En muista. Kiitos. Oi. Herran aika tää iso ratta. Ei, en pääse tästä. En tiedä. Näkisikin jotain. Paljon mun elämää. Mistä se kuvaa? Miks tää menee ihan päin? No, täällä ei oo mitään. Mä pääsen ihan varmaan tuolta tonne. Tai... Niin.
Ei, täällä mä olin. No niin, nyt mun pitää keksiä, että... Pitääks mun täältä kiertää aina? Mä unohdin, että tää ei osaa tässä ykkösessä sitä. No niin. Pääsisikö tästä? Ei. Yksi rappunen kerrallaan, kyllä. Tuolla jo... Tuolla mä olin. Tuolla mä en oo ollut. Näin. Aha. En mä usko, että noille pitää mitään tehdä. Miks pitäis? Et oo tosissas. Mä tiedän, että mä olin niin lopussa. Ja nyt noi kaikki viholliset on täällä. Just niin. Kato, tuolla on noia. Noni, tuus tänne. Mä haluan vähän elämää. Kiitos. No niin, elikkä. Eikä. Taas nämä. Ne. Täällä pitäisi olla perhosia, et toi mun öttiäinen sais elämää. Yllätys. Eipäs yllättänyt enää. Mut voiks täältä... Miks toi kattoo tonne? Mä oon täällä. Juhuu! Haloo! Pääseekö tänne jostain muusta suunnasta? No. Ei voi tietää enneks menee katsomaan, mutta kun mä haluan tänne ekana. Mitä? Palaa kotiin, en halua. Tiskikone hyrisee. Ei, missä mä nyt? Mä oon taas täällä. Eiku hetkone. Mistä mä... Hei, tää ei oo kivaa nyt. Missä tää nyt on? Mä olin silloin... Mm.
mistä mä pääsin tonne. Täältähän se oli. Tää on niin... En, mut tuolla mä en oo edes ollu. Ahaa. No niin, tänne nää. Oi. No ai vaan sullekin. Jaa, äsken mä tulin täältä toisesta suunnasta. Jos toi osuu, niin... Ei hyvä juttu. Ruti kanjonissa pärjäävät taitavat liitäjät. Kai olet taitava liitäjä, Spyro. Olen syntynyt liitämään. Oi ihana, nyt tästä tuli save. Tai tommonen checkpointti. Täältä. Minne täältä pääsee? Täältä pääsee johonkin, mut mihin? Tonne. Mitä täällä? No niin, ammu. Älä ammu. Mä tuun ite ekana nopeammin. Pääseks täältä? Ei. Ei. Takasin. Tänne. Pääseks? Ei. Paljon mut puuttuu. Yksi. Oi hitsi. Yksi tommonen ja... 55 timantti. Etsitään. Nyt mä tiedän, mä kävin tuolla. Tässä oli... Ei. Tossa, mitä mä pääsen tohon? Varmaan tuolta. Mä näin timantteja. Ai niin, ja sit toikin vielä. Mähän otin ton. Ei kun en ottanutkaan. Tosa. Mä kuolin tässä silloin. Tuolla. Miten mä pääsen tänne näin? Miten? Ei se mene tästä asti. Ei muuten tasan mene. Ei. Miksi mä en voi päästä ylös niinku... Mistä tää pääs ylös? Kunnon sokkela täältä. Tääkin on niin turhaa, miksi mun pitää... Joo, just niin. Missä mä olen? Tässä. Tosta pitää ottaa vauhtia. Hei. Mites tonne pääsee?
Varmaan. Miten? Hei, come on. Tässä ei ole korkeampaa paikkaa. Kaikki on vaan alempana. Pitääks tässä ostaa vauhtia? Ei, mihin? Mä en oikein niinku hallitse toi. Mistä tää hyppää? Tää, että tää juoksee ja hyppää ja... Joku niin tuolta se oli. Miks mä menin tostakin niinku ylös? Nyt. Eikö se oo tästä? Ei se oo tosta suoraan. Mä olin niin lähellä, paitsi että äsken mä vaan vähän möhlisin. Pitäis mennä just niinku keskeltä. Onks tässä? Just niinku... Tästä näin. Tulee pitkä video. Pitääks ottaa tästä vauhtia? Minne toi menee? Ei se on... Jos mä oon... Ei muuten... Eijä! Tänään mä nyt voi... Nyt hei. Miks mä aina menen? Juu, tonne. Pitäis mennä tänne. Oh my. Ei, kato, ei se mene tohonkaan. Mä haluun ton. Miten? Joo, hei vaan. Tuolla on avainkin. Voi. Apua. Ei se tästä oo. Ja tuolta ei voi hyppää korkeammalle. Eikä kyllä tuolta. Eikä tosta, koska toi on vielä matalampi. Tästä näin. Hei, nyt niinku...
Tai sit mä hyppään liian myöhään tai... Tai siis liian aikaisin tai... Ei, nytkin se oli niin niinku... Tässä niinku heti... Sit kun tää ei edes juokse sen kovempaa... Ja miten tonnekin... Tuolta pääsee sit varmaan tonne. Niin, niin, just niin. Mones kerta mun pitää mennä tästä näin. Kohta mä oikeesti katon netistä. Ei! Ihan sata varmaa, että se on... Hetkonen. Pääsisikö täältä? Minne mä nyt joudun? Kato, nyt mä oon täällä. Mitä täälläkin on mukaan? Eiku niin joo. No, mä yritän. Ei tästäkään pääse tonne. No, en mä tiedä, kokeillaan. Kummasta se nyt on. Voisin mennä tästä. Ei tää riitä, ei se mene. Ei muuten salle mene. Tuolta ehkä. No tämähän on... Pääsisikö tästä? Tästä näin sinne. Missä se nyt on? Tuolla. Ei. Ei. Mut täältä. Pääsee kyllä tonne. Mene. Jes. Ja mut tohon tarvii sen avaimen. Ja se avain on siellä toisessa, mistä ihminen näin pääsi. Näitä ei saa unohtaa. Mä en tänne tuu sitten vaan kerran hakee tuon. Mut kun se yks. Oi hitsi. Se on kiva, kun ton näkee niinku... Mä en haluis niinku antaa periksi, mut kun toi on niin vaikee.
niin kuin, että tuohon noin kun pääsis, mut ei. Koska tuolta on niin vaikea ottaa vauhtia tuolta, ja sit pitäisi kääntyä just tohon. Tai tosta. Oh no no. Oi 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 oi, yes yes. Miten mä ton tein? En tiedä, mut yes! Uskomaton liitos, Spyro! Luulin jo, että juutun ikiajoiksi pääni päällä seisoskelevien korppikotkien seuraan. Ehkä he näyttävät sitkeltä, mutta ovat aika makoisia, liekitettyinä ja kevyesti suolattuina. Joo, joo. Ja nyt? Hetkonen, mitä? Mites mä pääsin tonne? Hetkonen, tästä voisi varmaan... Niin, mä vähän oikaisen. Ootas nyt tonne noin. Miten mä menin? Mä kiersin tuolta. Niin se muuten olikin. Älä nytten kuole. Ja sit kun täällä alkaa lentää, niin tuntuu, että tää menee niinku ihan minne sattuu. Jos mä niinku analogilla osoitan tonne, niin silloin se pitäis kans mennä näin. Eikä niinku semmoitteen. Jes, saaks mä nyt sen pistää täältä nyt? Ei. Mun piti päästä niin tonne ylös ja... Mut silti puuttuu noin... Eihän tuot voi tulla 25 timanttia tuot yhdestä arkusta. Vai voiko? No, sen näkee nyt. Jos mulla jää muutama... Niin sit... Mä oon kohta kuvannut tätä tunnin, niin sit mä kyllä teen uuden videon ja etsin. Mene. Jee. Yes, siellä oli kaikki. Nyt täältä radasta hiiteen. Jos mä nyt löydän sen, missä oli, että palaa kotiin. Hei, please, missä se on se palaa kotiin? Oliks se sitten täällä? Kun näillä nuorilla aivoilla ei voi muistaa kaikkea. Se oli muuten täällä jossain. Ihan varmaa. Tuolla se oli. Eikös? Joo. Eli 100. Joo. Se siitä Rutikaanioni. Ottakas nyt, mun pitää vastaa yhteen viestiin nopsaan. Noin. Niin.
seuraava rata. Missä on? Ei, täällä on taas nää kaikki. Pitää nää nyt maksaa. Menkää nyt jonnekin muualle. Varmaankin tämä.